Laitoin nauhoituksen nyt päälle, niin ruvetaan kattelemaan. Matti, joo, ei voi lähettää mitään tiedostoa, kun ei ole mitään tiedostoa. Se lisenssi, sitä sanotaan lisenssibitiksi, niin se lisenssibitti jotenkin mystisesti siirretään vaan tikulle. Ei siellä mitään tiedostoa näy. Oikein kun kaivelee, niin siellä jotain tiedostoja ehkä näkyy, mutta niihin ei passaa koskea. Niin. Joo, se imagehommakin, niin voisi ehkä, en tiedä onnistusko. Muistelin, että sitäkin on kokeiltu sitä imagehommaa, mutta en ole ihan varma. Mutta se jos toimisi, niin se olisikin hyvä, silloin me saataisiin varmuuskopiot näistä lisenssitikuista, mutta kun se ei toimi, niin ei saa varmuuskopioitakaan. Eli jos lisenssi menee pilalle, niin sitä ei pysty palauttamaan sitten millään tavalla. Tämä on tämmöinen juttu. Siimisiltä on yritetty joskus saada rikkoutunutta lisenssiä niin kuin uutta tilalle, mutta ei ole onnistunut. Hyvin tarkka homma. Mutta katsotaan nyt tätä hommaa. Nyt on semmoinen juttu, mulla omalla läppärilläni on Diaportal V14. Ei ole sitä samaa 13 versiota kuin teillä. Käytännössä tarkoittaa sitä, että vaikka näkymät, nuo valikkonäkymät on aika lailla samanlaiset kuin teilläkin, niin siellä silti saattaa joku toiminne sitten puuttua. Esimerkiksi no lähinnä noita laitekuvaustiedostot esimerkiksi, niin ne on mulla tässä tuoreempia kuin mitä teillä. Toisin sanottuna, jos on uutta laitteistoa, hyvin uutta laitteistoa, niin se ei perusasennuksella, sillä V13, semmoista laitteistoa ei saa tuonne ohjelman sekkaan laitettua, mutta tällä V14 sen voi sinne saada. Ne pystyy päivittämään ne laitekuvaustiedostot ja katsotaan sekin vielä tuossa sitten lopuksi. Miten se päivittäminen tehdään, mutta ei ruveta tekemään sitä nyt, koska se kestää aika lailla pitkään se päivittäminen. Mutta toiminteet ja valikot taitaa olla, olisiko jopa täsmälleen samat, en nyt uskalla ihan luvata, mutta hyvin pitkälle samanlaiset. Joo, Matti joudut tuijottelemaan, mutta tämä menee tosiaan kyllä talteen tämä sessio tässä, että voit työtellä nyt taikka sitten myöhemminkin. Joo, minäpäs käynnistän tuosta tuon Diaportal 14 sen. Ja hissimusiikkiahan tähän tarvittaisiin aina taustalle, kun kestää niin jonkun aikaa. Aloitusnäkymä on tämän näköinen. Mulla on näitä projekteja täällä. On yhden toisen opintojakson projekteja ja sitten on näyttää olevan itse asiassa kaikki toisen opintojakson projekteja täällä. Kantako noita häirit, että teille, jos ette ole vielä yhtään projekteja tehnyt, niin tämä näkymä on tyhjä. Näitä aloitusnäkymä on tämä ääni vieläkin vähän huono, että pahoittelen, että mä tässä köhiä niiskutan sitten. Niin näitä aloitusnäkymiä on kahdenlaisia. Tämä, mikä ensimmäiseksi tähän pölähtää eteen, niin on tämä niin sanottu portaalinäkymä. Ja täällä on näitä erilaisia taskeja, mitä voi aloittaa kuvattuna. Pystyy muun muassa käymään kurkkaamassa, että mitä ohjelmistoja tänne on asennettuna, mutta muistaakseni sekin kestää jonkun aikaa, niin eipä mennä kattoo. No sitten tämä projektinäkymä. Niin, jos otetaan se tässä välissä, niin tämä on samanlainen näkymä kuin, tai muistuttaa enemmän tämä näkymä sitä, mitä Step 7 aikanaan on ollut. Eli ennen tätä tieportaalia näiden logiikoiden ohjelmoiminen tehtiin Step 7 ohjelmistolla. Ja se oli lähinnä niin kuin tämän näköinen se näkymä silloin. Ja nyt pääsi yhtäkkiä muistakaan, että miten päästään portaalinäkymään, mutta täältähän se löytyy. Mennäänpä takaisin sinne portaalinäkymään. Alt F7 näköjään olisi päästy.
Joo, se ehdottelee ensimmäisenä tuolla Ranssilla pallukalla, että Open Existing Project, eli avaa olemassa oleva projekti, mutta nyt kun projektia ei ole olemassa entuudestaan, niin se voi luoda, uusi projekti luodaan sitten tuolta. Minäpä katson, mitä täällä kirjoitellaan. Toki nyt siellä kommenteissa niin tästä Diaportal-ohjelmistosta vai? Joo, just. Okei. Hei, jos vittit laittaa muuten linkin siitä PLC Sim 13. Eli PLC Sim 13 sen pelkästään, niin jos pystytkö semmoisen jakkaa, niin niin mä voisin kanssa tässä asennella illan mittaan tuohon omalle virtuaalikoneelle sen, niin saisin saman version kuin teilläkin sitten on. Okei, no niin, create new project, eli ruvetaan luomaan projektia ja tehän nyt tiedätte jo, että mitä projektia alatte tekemään. Teillä on se tietty prosessi, mitä rupeatte tekemään, ja projektin nimeksi kannattaa tietenkin antaa sitten se. Minä vanhasta muistista niin teen tänne nuohojen prosessiin. Nuoho-ohjaus. Eli tänne voi antaa joku kuvaava nimen. Vaikkapa PK7 perälaatikko-ohjaukset. Tuo polku, mihin se tallettaa, niin se pistää aina tuonne oletusarvoisesti Documents, siis käyttäjän Documents-kansion, kiitoksia jaosta, Documents-kansion alle, niin tuommoisen Automation-kansion, se on ihan hyvä paikka, sieltä ne sitten kaikki aina löytyy. Ja kommenttia voi tietenkin heittää, että mistä tässä on kysymys. Hyödynuohoimen ohjaussovellus. Ja sitten kun rupeaa tuntuu siltä, että ok, niin täällä on tämmöinen nappula kuin create, eli luo, ja sieltä vaan sitten tsäk. Pyörivä tiimalasi tulee tutuksi. Tätä tässä odotellaan muutaman kerran, kun se värkkäilee. Mites mulle näyttää tällä hetkellä siltä, että tuo koko sovellus ei näy tuossa jaettuna, vaan tuossa tuo Create an HMI Screen olisi niin kuin alimmainen, mikä näkyy, mutta oikeastihan täällä on alempanakin vielä tavara. No jopas, otetaanpa tuo jako uudestaan sitten. Tai kokeillaanpa semmoista, että koko näytön tilaa päälle pois ja sitten, no se ainakin puotti sen silloin kokonaan tuo jaon pois. Otetaanpa tuolta jako uudestaan päälle. Eikä näytä kuin puolessa. No, katsotaanpa, pidetäänkö me tämän puolikkaan kanssa nyt tässä tovin verran. Onhan tämä nyt, sanoisinko, raivostuttava. Mä kokeilen vielä yhtä temppua. Joo, ei. Onpas niin sanotusti mielenkiintoista. Mennään tällä puolikkalla näytöllä nyt toistaiseksi. Mä fiksailen sitä sitten, kun pidetään pikku tauko. Okei, se on luonut sen projektin nyt ja jää edelleenkin sitten näyttämään tätä
portaalinäkymää tuolla ihan vasemmassa alareunassa, tuolla missä mun hiiri nyt liikkuu, niin siellä on se Project View-linkki, Project View, niin siitäpä check. Niin päästään sitten tähän projektin näkymään. Ja nyt tähän projektiin niin ei ole vielä luotu mitään muuta kuin tämmöisiä, sanoisiko näitä nyt sovelluksia, alisovelluksia, joilla tätä projektia voidaan sitten värkätä. Ja tuossa näkyy se projektin nimi, mä laitoin, että nuohoin ohjaus. Sen alla näkyy, että add new device. No sehän kuulostaisi hyvältä, että lisätäänpä ensinnäkin se laite, johon tätä sovellusta aiotaan tehdä. Eli add new device ja tuplaklikkauksen vaatii, tupla check. Rupesi pyörillä pyörimään. Ja tulee tämän näköinen näkymä. Minäpä, no tätä ei tämän kokoa näköjään pysty muuttamaan. Ja mulla on semmoinen ohjelmanversio kuin Simatic Diaportal, tai Simis Diaportal V14 Basic. Ja se Basic nyt on semmoinen, että sille ei pysty ohjelmaan kuin S7200 logiikoita. Mutta teillä ilmeisesti näkyy tässä vaiheessa, niin täällä Simis S7200 ja 1500, eikö vain? Näkyykö tässä Siemens S7200 ja sen alapuolella sitten S7500? Joo, hyvä. Eli teillä näkyy. Mutta mulla tosiaan ei pysty ohjelmoimaan tällä basic-versiolla kuin S7200, niin teillä on professional-versio, olette oikein ammattilaisia, niin teillä on sitten vähän enemmän mahdollisuuksia. No nyt käytetään kuitenkin S7200-logiikkaa, koska semmoiset meillä tuolla koululla on. Siitä klikataan auki, niin tulee näkyviin CPU, okei. Ja sen alla mulla näkyy tämmöinen lista. Ja täältä pitäisi nyt sitten tunnistaa, että mikä se logiikka on, jota me käytetään. Mulla ei nyt valitettavasti taida tässä olla kuvaa siitä logiikasta, vai onko mulla? Hetkinen. Nyt tässä mulla on kuva, pieni hetki. Sen saan tässä näkyviin tuossapa noin ja sitten kokeilen vielä. Kestää vähän aikaa tuosta nyt noin ja noin ja nyt se on valmis jaettavaksi. Eli jaan toisen näkymän. Siinäpä se näkyy. On vähän niskat nyrjettävässä muodossa.
ja sekin hävisi. Näpäät noin. Siellähän se taas vähän aikaa näkyy. Tämä on sieltä Logikan kupeista otettu kuva. Ja tässä on ne tiedot, joiden perusteella osataan valita oikea logiikka. Ja se on hyvin ujo kuva, se ei halua kovin pitkään olla aina näkyvissä. Kerta vielä. Sen jälkeen mä menen tuonne takaisin tuonne sovellukseen ja nappaan sieltä sen oikein logiikkaversion. Joo, eli Logikan kupeessa näkyy täällä nämä tiedot. Tuossa noin, tuo on tuo laitteen tilauskoodi. Ja nämä tilauskoodit on Siemens-systeemissä ne tärkeät. Ja nyt en enää ota sitä kuvaa, vaan lähdetään kattoon, miten se täältä löytyy. No siinä kohdassa, mitä mä äsken näytin tuosta kuvasta, niin siellä on myöskin näkyvissä vähän enemmänkin vinkkiä, että minkälaista laitteista on kysymys. Siellä näkyy tämmöinen teksti kuin CPU1214C ACDCRLY. Niin mä siitä tiedän, että täällä jossakin alivalikossa löytyy sitten se oikea logiikkatyyppi. Ja sitten näitä logiikkoja on näköjään kolmella eri tilausnumerolla. Tarkoittaa käytännössä sitä, että tuo ACDCRLY tarkoittaa ACDC-tyyppistä IO-kytkentää ja sitten vielä silloin releillä tehyt nuo IOt myöskin. Niin semmoisilla IOilla varustettu logiikkaa tämmöisillä CPUilla niin on kolme eri versiota. Ja nyt pitää sieltä logiikan persuuksista, että anteeksi, kupeista käydä kurkkaamassa, että mikä sen logiikan tarkka tyyppi on. Ja tuosta kun mä katson, niin 6ES7 on se alkuosa. Se oli tässä kaikilla näillä S7-tyypin laitteilla, niin tämä 4S-mistä merkkiä. Sitten tulee se vaihtuva osuus. Täällä on 214, kun mä lunttaan tästä kuvasta. 214-1 Berta Gideon 40, 0X Berta 0. Eli se on tämä. Ja mä klikkasin siitä, niin tämä näyttää nyt sitten, että mitä ominaisuuksia siinä logiikassa on. Näyttää myöskin tuon naamataulukuvan, että voi tsekata, että onko se suunnilleen oikeanlainen. Ja sitten on hyvin tarkka kuvaus siitä, että mitä se on syönyt se laite. Okei, tuo on ihan ok. No sitten. Niin löytyykö muuten sieltä teidän sieltä V13 tämä versio? Löysittekö tämän? Hyvä. No sitten pitäisi tietää, että mikä tuo firmis, eli minkälainen laitteisto-ohjelmisto siellä on siellä logiikassa. Ja sitä nyt ei tuosta valitettavasti näy päälle päin, niin otetaan paras arvaus. Mutta tämä nyt varmaankin teillä on erilainen kuin mulla, vai onko? Mulla on V4, V4.1, V4.2, vai onko teilläkin samat siellä? 4.2, no okei. Niin tehdäänpä semmoinen sivistynyt arvaus. V4.2 puuttuu. Okei, ottakaa se V4.1 sitten toistaiseksi. Katsotaan vähän myöhemmin, miten se saadaan päivitettyä tuo V4.3 sinne. Ja mä voin sitten tsekata tuolla koulullakin vielä, että mikä versio siellä niissä logiikoissa itse asiassa on. Ja pystyykö sen päivittämään tuoreempaan versioon. Joo, eli mä annan olla tuon 4.2. Tai no mä pistän sen samaan kuin teilläkin jo V4.1. Ehkä se helpottaa tässä nyt sitten tätä meidän välistä yhteensopivuutta. Siellä Mikko kyseli, että tehdäänkö nuo lopputestit ja demot sen oikean logiikan kanssa vai softalla vain. Tarkoitus on, että tehdään oikealla logiikalla, tai tehdään nimenomaan oikealla logiikalla. Eli se FAT-testi, niin me varataan siihen aika sitten jostakin viikonlopusta ja labrassa niksutellaan, naksutellaan ja tehdään tämä homma. Joo, ja nyt tässä vaiheessa tuntuu taas siltä, että ok, niin ok. Ja pyörillä siinä aikansa pyörii, ja hetken päästä tähän tulee näkymä, jossa näkyy se logiikka jossakin näillä main, ja katsotaanpa mitä muuta siinä näkyy.
Luppaa jo jotakin. Näin ikkä. Hienosti tuli näkyviin. Siinä on se logiikka. Tuolla näkyy tuommoinen labeli, tuommoinen läpyskä PLC-1, eli se automaattisesti antoi tälle tämmöisen kommenttityylisen nimen PLC-1. Sen vissiin pääsee jotenkin muuttamaan. No tuolta tämä nyt on vielä kesken tämä homma. Tuosta sitä pääsee muuttaa, kun tökkäilee, niin että mikä logiikka se on. Mulla välttää nyt tuo PLC-1, niin en lähde muuttamaan. Tehtaalla voi olla, että näille yksittäisille logiikkaohjaimillekin on omat positiotunnuksensa, niin sittenhän siihen laitetaan se oikein positiotunnus tai muu target, niin että mistä on kysymys. All right. Tässä on nyt peruslogiikka. Sitten taas meillä tuolla Labrassa on näihin logiikkoihin niin liitetty analogilähtöyksikkö. Tämä logiikan itsessään nimittäin tämä sisältää binäärituloa ja binäärilähtöjä ja kaksi analogituloa, mutta ei yhtään analogilähtöä. Ja nyt esimerkiksi PID:ssä, niin kun meinataan tehdä, niin analogilähtöhän siihen tarvitaan. Ei sitä ilman analogilähtöä voi tehdä. Tämmöistä perus PID-toiminnetta. Voihan tietenkin PID-säännön tehdä myöskin niin, että sillä olisi kaksi on-off-tyyppistä lähtöä. Toinen ajaa jotakin toimilaitetta isommalle päin ja toinen lähtö ajaa toimilaitetta pienemmälle päin, mutta perus PID-hän nyt toimii suoralla virtaviestilähdöllä. Se on se kaikista simppelin tapa tehdä, niin meillä on sen takia tullut nuo analogilähtökortit. Ja se analogilähtö ei se oikeastaan kortti, vaan se on semmoinen moduuli. Tästä lähtee nimittäin tämmöinen kansipalanen irti ja sitten lätkästään semmoinen litistetyn kuution muotoinen rasia tähän liittimeensä kiinni. Se uppoo siihen ihan pintaan myöten, niin näyttää niin kuin se olisi alun perinkin siinä jo ollut. Ja mistä se sitten taas löytyy, niin se löytyy täältä oikeasta reunasta. Mä pikkusen vien tuosta enemmän tilaa tänne, niin nähdään vähän. Täällä on tämmöinen hardware catalog. Eli kaikki laitteet, mitä voidaan tässä projektissa käyttää, niin, ja vähän enemmänkin vissi, niin näkyy täällä tämmöisessä laitteistoluettelossa. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on taas näitä nuolenkärkiä, mistä saadaan auki valikoita. Täällä on lisää CPUita, eli jos tähän projektiin halutaan useampia CPU-yksiköitä liittää, niin ok, se passaa tuolta. Täältä löytyy ne samat, mitkä äskenkin. Sitten on signal boards, joo. Sitten on communications boards, eli liityntä tämmöisiä moduuleita. Sitten jotain batteria, eli vissiin varavoimaa vähän saa sieltä. Sitten on digitaalituloa ja digitaalilähtöjä, yhdistettyjä digitaalituloa ja lähtöyksiköitä, analogitulo, analogilähtö, analogitulo ja analogilähtö. Ja sitten communication modules. Tuolla oli communication boards, tässä on communication modules, eli fyysisesti vähän erilaisia vehkeitä. Sitten technology modules, eli jotain punnitusmoduleita, ja IO Link Master tarkoittaa nyt ilmeisestikin jotakin IO-väylän ohjainta. Ja sitten joku mikään boosterin liekkiä, enpä tiedä, mutta mennäänpä nyt katsomaan täältä, mitä me tarvittiin. Mä sanoin, että analogilähtö, se olisi tässä, mutta nämä analogilähtö tarkoittaa semmoisia kortteja, mitkä tulisi tänne näihin paikkoihin, ne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paikkoihin. Ja meillä ei nyt semmoista ole, vaan meillä on tuonne tuleva moduuli tai board, näköjään täällä sanotaan, signal boards. Ja täällä on sitten digitaalitulo, digitaalilähtö, digitaali IO, analogitulo, analogilähtö. No se on analogilähtö, mikä meillä siellä on. Ja täällä on yksi vaihtoehto, ja siellä on vielä yksi vaihtoehto. Löytyykö teiltä myöskin tämmöinen 232-4HA30. Eikä hardware-katalogista. Jos tämä hardware-katalogi ei näy, niin se voi olla, että se on minimoituna tänne oikeaan reunaan. Täällä on tämmöisiä tabeja, mistä saa näitä eri asioita auki. Tästä esimerkiksi klikkaamalla tuo hardware catalog, niin se tulee esiin. Ja sieltä sitten signal boards, AQ, niin kuin analogilähtö, 1x12-bittinen ja näin. Ja nyt sitten vaan raahataan tämä tuonne paikalle. Nyt kun mä pidän hiirtä painettuna tämän moduulikoodin päällä, niin mä päästän irti vielä. No näköjään se jää siihen päälle se painallus. Niin täällä
Tuo huomaat, että tuo modulin paikka niin muuttuu tuommoiseksi sinikehyksiseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä osaa merkata sinisillä kehyksillä ne paikat, mihin sen kyseisen valitun yksikön saa heitetty. Mä näytän esimerkin vuoksi vaikka tuo DI. Otan täältä joku digitaalitulo yksikön, niin se tarjoaa meille näitä paikkoja kasista yssiin. Anteeksi, kakkosesta yssiin. Mutta tämä moduli, niin tämä voi lätkästä vaan tuonne ja se lätkääminen tapahtuu ihan helposti raahaamalla. Lähdetään raahaamaan ja mulla meinaa karata tuo CPU, otetaan sitä takaisin tuohon keskelle ja puotetaan siihen pysyt. Ja nyt tuonne näkymättömään osaan, eikä tuonne näytön alapuolikkaaseen. Mä katson, saanko mä sen teille näkyville. Hetkinen, mähän tiedänkin, miten mä saan sen näkyville. Ja näytän teillekin. Tämä on ihan hyödyllinen ominaisuus, nimittäin tiedätte. Nyt tässä tämä näyttö, kun ei näy teille tämä alaosa, niin mä tuosta vein tätä ylä- ja alaosan välistä rajaviivaa näin, että mä sain tämän näkyviin, tämän rajaseudun. Niin kattokaapa tuossa kohti. Näkyy tämmöisiä painikkeita. Niin mä teen semmoisen tempun, että mä tuolla painikkeella irrotan, pistän kellumaan tämän näytön alaosassa olevan AQ1 kertaa 12 bit alaviiva 1 signal board tämmöisen ikkuna. Eli tuosta jack. Niin nyt mä voinkin nostaa sen tänne teille näkyville. Itse asiassa se nousiko se. Vai suuri? Joo, kyllä se nousi. Se on nyt tuossa. Nyt näkyy kaikki siitä, kyllä. Eli jokaisen tämmöisen kellutettavan ikkunan oikeassa yläkulmassa niin näkyy paineke, josta se saa kellumaan. Ja nyt kun tämä on kellumassa, niin mä saan sen takaisin taas sinne upotettua, eli embed, upotettua tuonne diaportaalin muiden ikkunoiden sekkaan klikkaamalla tästä. Nyt se meni takaisin tänne. Mikäs tuo nappula taas sitten? Collapse automatically, eli se saa pienennettyä automaattisesti, kun ei tarvita sitä, niin tosta. Ja tästä nollikädestä kädessä sen saa pienennettyä tuonne piilo kokonaan. Mutta tosiaan niin tuon float-homma saa tästä päälle. Minäpä pistän sen takaisin tuonne floattiin, niin pystytään täältä katsoa. Jokaisesta laitteesta, niin CPUsta kuin IO-yksiköstä tai mistä tahansa hardware-katalogista löytyvästä laitteesta, niin on saatavissa tämmöinen tarkempi näkymä, joka kertoo, että mikä se vehe on ja mitä sillä pystyy tekemään. Ja nyt on tosiaan tuo analogilähtömoduuli mulla tässä auki. Tuossa mä pystyn syöttämään sille nimeä, eli kaikki nämä tekstit, mitkä on valkoisella pohjalla, niin niihin voi laittaa itse mitä haluaa. Mä en nyt anna olla sen niin kuin se on. Kommenttiakin voisi syöttää. Ja tämä, mikä on hyvä tässä tienportaalissa, niin on se, että kun hiili viedään jonkun tämmöisen kentän päälle ja annetaan olla vähän aikaa, niin tulee tuommoinen keltainen läpyskä siihen ja se näyttää sitten myöskin, että mitä sillä voi tehdä sillä kentällä. Eli jos mä vien hiilen tuon name-kenttä, se näyttää noin ja mä saan tökättyä tuosta nuolenkädestä auki, että mitä sillä voi tehdä. Tai jos mä en tökkää, vaan jään vaan tuohon odottamaan, niin se aukeaa näköjään itsestäänkin sitten. Okei, mihin tämä analoginen yksikkö pystyy, niin sehän näkyy taas tuossa. Eli siinä on 12 bitin tarkkuudella oleva analogilähtö. Sisäänrakennetut terminal, nämä sanoppa nyt mikä tuo suomeksi on tuo terminal block. Kuitenkin se, mihin piuhat saa ruuvattua kiinni. Sitten se lähtö on plus minus 10 volttia skaalalla tai sitten 0-20 mA skaalalla. Ja tuo 0-20 mA skaalahan kattaa myöskin 4-20 mA skaala. Sitten voidaan diagnostiikka konfiguroida päälle tai pois sopivasti miten halutaan ja niin edelleen. Ja firmware version näyttää olevan 1.0, mikä tuonne lätkästi. Eli tämähän nyt on siis tämän ohjelman määrittelemä firmware-versio. Sitten se toivottavasti mätsää sen laitteistossa olevan firmware-version kanssa. Ja täällä vasemmassa reunassa, kun mä klikkaan tuosta Analog Outputs-kohan väkäisestä, niin täältä tulee näkyviä, että Analog Output ja näköjään on yksi kappale, Channel Zero. Ja
Täällä näkyy esimerkiksi, että analog output-tyyppi on voltage, siis jännitetyyppinen, mutta se voi tästä vaihtaa halutessaan niin virtatyyppiseksi. Mä en nyt tee näille mitään, mä annan oletusarvot täällä. Mutta täältä näitä voisi tehdä. Ja tuossa näkyy sitten muun muassa tuo osoite, josta tämä ohjelmassa näkyy. Ja Siemensin logiikoissa nämä ohjelmat on vähän erilaisia kuin tuolla Omronin logiikoissa, tullaan siihen vähän myöhemmin. Mutta tässä esimerkiksi näkyy, että Q2V80 on nyt se osoite, johon kirjoittamalla voidaan käskeä tämä analogilähtö eri lähtövestiarvoihin. QV80. Ja tämä QV80, tuo Q tuossa tarkoittaa lähtöä, eli Siemensin logiikassa niin tulot ja lähdöt erotellaan sillä, että se ensimmäinen kirja siinä osoitteessa on I tai Q. I niin kuin input ja Q niin kuin quell, eli lähde. Lähtö. Lähde, niin kuin vesilähde tai virtalähde. Tuo Q tulee sitä lähdesanasta englanniksi. Eli Q tässä tarkoittaa, että kysymyksessä on lähtö. Kaksos V tarkoittaa sitä, että tämä on Word, sanamuotoinen muistipaikka. Ja sanamuotoisuus tarkoittaa sitä, että se on 16-bittinen kokonaisluku. Toisin sanottuna tänne voidaan työntää arvoja 0, hetkinen 16-bittinen, 65535, se on se arvoalue. Joo. Kuulostaa hankalalta, jos se pitäisi sitten kuitenkin suhteuttaa vaikka 420 mA tai plus minus 10 volttia, mutta siihen on taas sitten konstinsa. Esimerkiksi PID-säädin toimilohko tässä Siemensin logiikassa on semmoinen, että se voidaan tämä lähtö kytkeä suoraan siihen PID-lohkoon ja tehdä se skaalaus, se lähtövestin skaalaus siellä. Eli sille, itse asiassa sille PID-lohkolle kerrotaan, että sä kytkeydyt suoraan fyysiseen lähtöön osoitteeseen QV80 ja sen lähdön skaala tulee olemaan plus minus 10 volttia ja se skaalaa itsensä automaattisesti. Mutta joskus on hyvä kuitenkin tietää esimerkiksi kun ohjelmaa debugataan niin että mikä skaala tässä muistipaikassa on, joka liittyy tähän lähtöviestiin. Okei, ja sitten se numerinen osoite on 80. Omronin logiikoilla kun ohjelmoitiin, niin siellähän lähdöt ja tulot mehän käytettiin vaan kyllä binäärisiä tuloja, mutta silti binäärisiä tuloja ja lähtöjä, niin ne binäärisignaalien osoitteet, niin ne oli kaikki ilman mitään alkukirjainta. Eli esimerkiksi ensimmäinen binääri bitti oli 0.00 tulo. Toinen binääri tulo oli 0.01. Saattaisi olla jotakin muutakin. Mutta siellä ei mitään kirjainta ole kertomassa, että onko tulo vai lähtö kyseessä, vaan se tulo tai lähtö asetettiin sillä, että ne IO-yksiköt, joita käytettiin, niin ne itsessään määräsi, että millä osoitealueella on tulo ja millä osoitealueella on lähtöjä. Mutta Siemensissä niin tämä ensimmäinen kirja kertoo, että onko kyseessä tulo vai lähtö. Tämä on mun mielestä niin kuin näppärämpi siinä mielessä, että ei tarvitse sitä arpoa, että onko se kumpi kyseessä. No, sitten täällä on erikseen vielä tämmöinen kuin IO addresses. Täällä pystyy itse asiassa määrittelemään nyt, että mihinkä osoitteeseen se lätkästää se kyseinen fyysinen lähtö. Eli oletuksena on tuo 80, minkä se täällä näytti. Se täällä vaan näyttää, tuosta sitä ei pysty sitä osoitetta muuttaa, mutta täältä sen pystyisi muuttaa. Mutta annetaan olla tuo 80, se on ihan ok. Ja annetaan nämä muutkin olla toistaiseksi ok, ei tehdä tänne mitään muutoksia. Tiedätte kuitenkin, mitä täältä löytyy sitten. Mä pistän tämän takaisin tuonne alkuperäiseen paikkaan. Ja mennäänpä katsomaan tuon CPUn tietoja. Nythän meillä oli valittuna tämä analogilähtömoduuli, ja sen takia tuo äskeinen näkymä oli semmoinen kuin oli. Mutta jos nyt otetaan tämä CPU 1200 tästä käsittelyn kohteeksi, eli klikataan mistä tahansa muusta kohdasta kuin tästä analogilähtöyksikön kohdasta tai tuosta internetliitynnän kohdasta, niin tämä properties-näkymä niin onkin sitten tämän näköinen. Pistän niin, että kaikki näkyy sinne teille. Ja tässä vaiheessa nyt, kun
työskennellään paikallisesti, niin ei ole vielä niin väliä esimerkiksi tuolla IP-osoitteella. Sitten kun me mennään sinne labraan värkkäämään, niin pitää tuo IE-osoitekin pähkäällä, mutta jätetään se sinne. Meillä on tässä paljon muutakin pähkäilemistä. Mutta se, mikä on hyvä tässä vaiheessa jo selvittää, niin on nämä IO-osoitteet, joita tämä logiikka käyttää. Ja tuossa näkyy siis DI14 kautta DQ10. Ne on sillä CPU-kortille sisäänrakennetut IOt, ja jos otetaan tuosta väkäisestä, tai oikeastaan klikataanpa tuosta DI14 DQ10. Niin nyt se näyttää kaikki nuo, mitä tuon väkäsen takaa avautus, niin yhtenä tämmöisenä isona listana. Mutta otetaan tuo väkäinen auki ja sitten tuolta Digital Inputs auki, niin täältähän nähdäänkin jokaisen yksittäisen digitaalitulon kuvaukset. Channel 0, Channel 1, Channel 2 ja niin edelleen. Ja mitäs kaikkea täällä nyt näkyy? Täällä on ainut muutettava asia näyttäisi olevan tämä input-filterissä sitten näitä rasteja ruutuun. Ei laiteta noita rasteja ruutuun, mutta vilkaistaan tämä input-filters, mikä tämä homma oikein on. Siellä on erilaisia aika-arvoja. Oletuksena 6,4 millisekuntia, niin tämä on nyt semmoinen suodatusaika, jolla se CPU-yksikkö suodattaa siihen digitaalituloon tulevia pulssia. Että jos se tulosignaali käväsee vaikka ykkösenä vähemmän aikaa kuin 6,4 millisekuntia, niin se digitaaliyksikkö jättää sen huomiotta. Eli jos siellä on vaikka jotain sähköhäiriöitä siellä, niin se tulossa ja lähdössä, niin kuin helposti teollisuusympäristössä on pikkupiikkejä silloin tällöin, niin tällä voidaan vähän suodatella niitä pois. Ja kannattaa antaa olla se tuo oletusarvo, koska näitä kannattaa muuttaa vasta sitten, kun muut konstit on käytetty. Eli jos ei saa esimerkiksi sähkösyöttöjä suodattamalla tai siirtämällä tai IO-liityntöjä kytkemällä eri tavalla, niin niitä häiriötä pois, niin sitten voidaan käydä näiden pituuksia muuttamassa. Annetaan olla tuo oletusarvo. Joo, digitaalin lähelle löytyy sitten samanlaisia juttuja, paitsi sitä suodatusta ei ole, koska eihän tässä tulosignaalia tarvitse suodattaa. Mutta mennäänpä sitten vielä vähän tuosta alaspäin. Täällä on tämmöinen väli kuin IO addresses. Täällä nyt pystyy määrittelemään sitten, että missä osoitteessa näkyy ne fyysisten tulojen ja lähtöjen osoitteet. Eli input addresses, siis siinä logiikassa itsessään olevien digitaalitulojen ja output addresses, digitaalilähtöjen osoitteet. Oletuksena on se, että ensimmäisen bitin osoite on 0.0. Mutta sen voi muuttaa johonkin haluamakseen. Se, mitä ei voi muuttaa, on se, että yksittäistä bittiä niin kuin siirtäisi johonkin toiseen osoitteeseen. Eli ne kaikki 14 binäärituloa, joita tässä on tässä logiikassa, ne on sitten peräkkäin. Eli jos ensimmäinen osoite on i0.0, niin viimeisen bitin osoite on i1.7. Jos tuohon vaihtaa nyt vaikka i10.0, niin viimeisen binääritulon lähtöosoite muuttuu 11.7. Ja huomakkaan, että 0 ei voi muuttaa, eli se aina lähtee nollannesta bitistä. Mäpä laitan tuon takaisin siihen nollaksi. Ja päivittyhän se sinne. Niin, teillä on sitten käytössä 0.0-1.7 nuo osoitteet. Näitä on 14 kappaletta näitä binäärituloja, niin yksi ero siihen Omronin logiikkaan nähden tässä on se, että kaikki osoitteet oletusarvoisesti niin on tavuosoitteita, eli 8 bittiä leveitä. Eli tuo nolla tässä, tämä ensimmäinen nolla, niin viittaa siihen tavuun numero 0. Ja sitten mikä bitti sillä tavussa nolla, niin se määritellään tällä pisteen jälkeisellä numerolla. 0.0 on ensimmäinen bitti,
0,1 on toinen bitti, 0,2 on kolmas bitti ja niin edelleen. Ja viimeinen bitti on sitten 0,7 tässä tavussa. Ja seuraava bitti onkin sitten seuraavassa tavussa, se on 1,0. Sitten tulee 1,1, 1,2 ja niin edelleen 1,7 asti. Omronistahan osoitteistus meni niin, että kun lähdettiin 0,0, niin mentiin aina 0,15 asti. Eli siellä oli perusyksikkönä sana, 16-bittinen sana. 0,1, 0,15 päästiin ja sitten sen jälkeen seuraava bitti oli 1,0 ja 1,15 asti mentiin. Niin paljon kuin niitä bittejä nyt oli sitten käytettävissä. Mutta siimessissä niin oletuksena on aina tavuosoitteistus. Ja täältä nyt, jos otetaan tuota helppiä, tuota keltaista helppitekstiä tuosta auki, niin täältä voidaan vähän kurkata, että mitä, mitä tuota helpistä löytyy. Se kestää vähän aikaa, kun se avaa tuon helppisysteemi, ja minäpä yskin vähän. Joo. Täältä löytyy nyt sitten helppiä. Ei käy tässä nyt enempää vielä tätä läpi, mutta halusin vaan näyttää tuon, että nämä avustukset niin löytyy tyypillisesti näppärästi sieltä sen keltaisen lootan linkkien takkaa. Tai sitten F1 voi painaa, niin tulee, se, tulee sellainen yleishelppi sitten näkyviin. Okei. No nyt sitten voi huolestuttaa tämmöinen asia ehkä teitä siellä. En tiedä, toivottavasti huolestutti. Toivottavasti ei liikaa kuitenkaan. Tulo-osoitteet alkaa 0,0, menee 1,7. Lähtöosoitteet menee myöskin 0,0 ja päättyy 1,7. Nämähän on päällekkäin keskenään. Sorassa me mitvit. Ei hätää. Tässä siimessä systeemissä niin numeriset osoitteet voi olla ihan hyvin päällekkäin, koska tulot ja lähdöt erotetaan toisistaan sillä alkukirjaimella. Eli tulo-osoitteet on I0.0 lähtien, lähtöosoitteet on Q0.0 lähtien, niin silloin ne ei ole päällekkäin, ne on ihan eri osoitealueella. Eli Siemensin logiikka huolehtii itse taas siitä, että se tulot ja lähdöt, tulo- ja lähtöosoitteet niin kohdistuu sitten oikeisiin fyysisiin tuloihin ja lähtöihin. No sitten vielä täältä puolelta niin vilkaistaan, ennen kuin ruvetaan verkkää ohjelmaa, niin tuo analogitulo, täällä on ikään kaksi analogituloa, ja käydään katsomaan niiden osoitteen nyt tähän hättään. Hetkinen, mennäänpä sittenkin tuonne analog inputs, ja sieltä otetaan channel zero, I2V64 on näköjään tämän tulon osoite. I niin kuin tulo, input, 2V niin kuin sana, koska analogisignaalit käyttää sanatyyppistä, tai ne tarvitsee 16 bittiä. Ja 16 bittiä muodostuu yhdestä sanasta wordista. Ja oletuksena näköjään osoite 64. Tämä on tämä channel zero. Nyt sitten yksi jännä juttu. Kun mennään katsomaan channel 1 ja sen osoitetta. Niin muistakaapa, tässä oli IV64. Niin täällä on IV66. Ei olekaan 65. Täällä on 64. Seuraavahan tuntuisi, että se olisi 65. Mutta täällä onkin jätetty 66. Nyt on kaksi mahdollisuutta. Joko se 65 jätetään muuten vajaa huvikseen käyttämättä, tai sitten tässä on joku jännä systeemi. No, noista kahdesta vaihtoehdosta, niin tässä on se jännä systeemi. Elikkä Siemensin osoitteistus toimii aina tavupohjaisesti sillä tavalla, että tuo numero viittaa aina tavuun. Mitä se Timo höpöttää? Tässä oli kyse nimenomaan sanasta. Ei 8-bittisestä tavusta, vaan 16-bittisestä sanasta. Silti, ei Timo höpötä, silti tämä 64 viittaa nyt siihen johonkin tavuun. Ja se homma menee sillä tavalla, että aina kun Siemensissä käytetään jotakin osoitetta, oli se tulo-osoite, lähtöosoite tai joku niin sanottu merkkeri, eli apumuistipaikka-osoite, niin numero viittaa aina tavuosoitteeseen. Ja se tavuosoite on tavumuotoisella datalla, niin se on ihan sitä, miltä kuulostaakin. Se osoittaa suoraan siihen tavuun, jota käsitellään. Mutta sitten, jos käsitelläänkin sanakokoista dataa, niin kuin tässä on sanakokoinen, eli 16-bittinen data, niin tämä numero viittaakin nyt sen
sen sanan ensimmäiseen tavuun. Ja nyt pitää sitten vaan heidän tulevan insinöörin, tai on tässä varmaan olemassa oleviakin insinööreitä, niin hoksata, että se tavu 65 kuuluu nyt tähän channel zero, eli tähän analogitulo nollaan sisäänrakennettuna. Eli osoitteena käytetään vain sen sanan ensimmäistä tavua, mutta se toinenkin tavu kuuluu tälle channel zerolle, nollalle, kanava nollalle. Ja sen takia, kun se 65 on jo käytössä tällä, niin tämä channel 1, niin se osoite onkin IV66. Ja nyt sitten taas tämä IV66 niin käyttää tavut 66 ja 67. Että jos tähän lisättäisiin vielä lisää vaikka analogituloja, niin seuraava analogitulo olisi IV68 osoitteessa aikaisintaan. Se ei voi sen pienemmässä osoitenumerossa olla. Tämä menee helposti sekaisin. Että semmoisissa paikoissa, missä näitä osoitteita asetellaan, esimerkiksi niissä apumuistipaikoissa, niin helposti menee päällekkäin ja sitten ohjelma käyttäytyy sangen kummallisesti. Joo, ja täällä sitten asetellaan tälle kahden analogitulon kombinaatille niin lähtöosoite pelkästään, ja se kertoo sitten, että jos alkuosoitteeksi pistetään 64, siis tavu 64, niin tavut 64, 65, 66 ja 67 tulee silloin käytetyiksi. Joo. Siellä mun nettisivuillani niin on noista osoitehommista vähän enemmän tietoa, mutta ei käytetä nyt aikaa siihen, vaan palataan siihen sitten myöhemmin. Selvä. Tässä vaiheessa voisi olla hyvä muuten tallettaakin tämä projekti, eli tuotan tuo Save Project, niin voitte kuvitella, että nämä ohjelmat silloin tällöin kaatuilee ja sitten menee hukkaan. Tässäpä tämä mun mielestä olisi tämä laitteisto. Asetus Mikolta tuli siellä sarkastinen aijaa, niinpä, been there, done that. Laitteistoasetukset oli tässä, eli nyt voitaisiin ruveta kokeilemaan ohjelman tekoa ja tehdään mahdollisimman simppeli ohjelma ensin. Niin kuin sillä ohjaustekniikan projektissakin, mä ensiksi teetin teillä mahdollisimman simppeli ohjelman, jotta ainakaan sitä ohjelman monimutkaisuudesta ei toiminta jäisi kiinni, ja sitten testataan sillä simulaattorilla, että toimiiko se ohjelma vai ei. Ja se ohjelma tehdään jonnekin tänne. Täällä on kauheasti tavaraa. No tuossa on tuommoinen kuin Program Blocks, niin siitä otetaanpa tuo väkäne auki. Ja täällä näyttää olevan tämmöiset, älkää vielä klikatko mistään. Täällä on Add New Blog, eli luodaan uusi ohjelmablokki, ja minä käyn yskimessä. Pitäisi ehkä käydä lämmintä juomista. Ja sitten on tämmöinen kuin Main OB1, ja mä taisin tässä istunnon kuvauksessa jo mainitakin tuo OB1. Tämä OB tarkoittaa Organization Block, eli tämmöinen organisaatioblokki. Saksalaiset tykkää organisoida, niin ne on organisoinut nämä ohjelmatkin tämmöisiin blokkeihin. Eli näissä viimeisissä logikoissa sovellus pistetään blokkeihin, joita on yksi tai useampi. Ja tämä OB1 nyt on tämmöinen perusblokki, johon voidaan ohjelma ruveta lätkiin. Ja nytpä me sitten lätkitään. Eli ei luoda uutta blokkia, kun se on tänne automaagisesti luonut jo yhden blokin, ja tämä on ihan hyvä. Tupla checki tuosta main OB1:stä. Ja otellaan. Me ei just nyt tällä hetkellä tarvita tätä yläosan juttuja, niin mä pistän tuosta tuon yläosan pieneksi. Noinikkaan. Ja tässä vaiheessa, niin tämä näyttää nyt täältä. Täällä on tämmöinen yksi network, eli ilmeisestikin on ladder-ohjelmoinnista kysymys. Ja oliko se, en muista nyt mistä toolsista vai mistä tämä laitettiin, optionsista mun mielestä laitettiin. No, tuo voi kuitenkin tuo kielen vaihtaa FPD-ksi tai
statement-listiksi. Mutta tehdään tämä ensimmäinen ohjelma nyt tällä ladderilla. Tuolla näkyykin jo tämmöisiä perusjuttuja. Näillä me pärjätään nyt. Sitten kun niillä ei enää pärjätä, niin täällä oikeassa lennossa on tämmöinen instructions-välike, joka voi olla pienennettynä jossakin vaiheessa, saadaan suurennettu tai takaisin alkuperäiseen kokoon tuosta. Sitten voidaan laajentaa tuosta noin. Niin täällä on nyt sitten kaiken näköistä, jota voidaan raahata tuonne kuvaan. Eli tuossa ensimmäiset oli pelkkä normibitit, sitten on ajastimia, laskureita, vertailuja. Eli jos pitää jotain lukuja verrata toisiinsa ja saada sieltä binääritulos, niin tuolla on semmosia. Sitten on ihan matematiikkaakin ja täällä on kertojako, kosiinia, neliöjuurtoa, potenssiin korotusta ja niin edelleen. Sitten on move-toimilohkoja ja niin edelleen. Mutta me pärjätään nyt tässä ensimmäisellä kerralla niin ihan kahdella simppelillä symbolilla, jotka saadaan täältä. Se nyt tarjoilee noita helppejä. Mutta tästä me voidaan raahata. Otetaan tuolta tuo kytkin symboli ja vetästään tänne jonnekin. Se näyttää vihreällä pistellä, että okei, tänne voi vetästä ja se sijoittuu sitten johonkin tähän viivalle. Nyt mä päästän irti. Pyörillä pyörii. Ja tuli näkyviin tuommoinen symboli. Ja sen yläpuolella punaisella, punainenhan tarkoittaa nyt, että jotakin on pielessä. Punaisella niin väkäsissä kysymysmerkki, kysymysmerkki, piste, kysymysmerkki. Ja tuolla näkyy punainen, tämä valkoinen raksi punaisen ympyrän sisällä. Tämä nyt tarkoittaa, että jotakin tästä vielä puuttuu. No jos ei muuta puutu, niin ainakin tuo tulon osoite. Niin tuosta kun tuolle hellästi pari kertaa klikkailee, niin se päästään syöttää sinne jotakin. Ja oletuksenahan tässä logiikkatyypissä binääritulot oli, no ensinnäkin ne on tuloja, joilla ne on i-kirjaimella varustettuja. Ja tulo-osoiteavaruus alkoi 0.0. Ja enteriä perään. Se jää tuohon vähän ylemmän näköisesti odottamaan, että kirjoitan vielä jotain lisää, mutta en minä kirjoita. Vaan mä tökkään jostakin täältä tyhjältä alueelta. No, tuli tämän näköinen. Ja nyt jos saatte selvää tästä näytöstä, niin tuossa lukee, että prosentti i0.0. Tuo prosentti nyt viittaa siihen, että kyseessä on ihan suora osoite. Ja sitten se automaagisesti loi sille tuommoisen positiotunnuksen tai tagiin. Tuommoisen kuin tag-1. Tähän ehkä voi kirjoittaa itsekin, en tiedä, mutta nämä positiotunnukset, että sitten syötätte niiden IO-luotteloitteni mukaisesti tänne PC-tagseihin. Sitten kun ruvetaan tekemään sitä oikeaa projektia. Mutta tässä vaiheessa niin mä en nyt tee niin, vaan ihan vaan, että saadaan tämä pois alta tämä ensimmäinen kokeilu, niin jätän tämän tälle. Eli i0.0 ja prosentti siinä alussa merkkinä, että se on se osoite. Ja tuossa on tuo lähtösymboli, pikkasen erinäköinen kuin Omronissa, mutta kyllä tuo nyt tunnistaa, että tuo voisi hyvinkin olla lähtösymboli. Ja se pitää sitten vettää taas tänne. Näyttää vihreätä, niin ei muuta kuin päästetään irti. Ja taas siellä on punaisia kysymysmerkkejä, niin Q0.0. Mä voin tuntua alussa pahalta tämän saman numeroisen osoitteen laittaminen, mutta se on ihan ok. Ja siinäpä meillä on se ensimmäinen ohjelma. Pistetään talteen. Ja. Pitäisi ruveta simuloimaan. No, jotta voidaan simuloida, niin tämä sovellus pitää ladata sinne simulaattoriin. Se simulaattorihan on, simulaattori vastaa tälle, näyttää tälle Siemensin logiikalle ihan ohjelmatavalta, nyt mä höpötin. Se simulaattori näyttää tälle tiaportaalille niin ihan tavalliselta logiikalta. Eikä sille ladataan se sovellus. Jos tehdään sovellukseen muutoksia, niin pitää ladata uudestaan sitten. Samoin tuo device configuration pitää muuten kanssa ladata sinne simulaattoriin. No, tässä nyt on monta tapaa tehdä tämä käynnistäminen. Tuota.
Oliko tässä mahdollisuus täältä hiiren oikealla nappulalla, niin joo, kyllä. Eikä ottakaapa tästä PLC1 CPU 1214C bla bla bla, niin hiiren oikealla nappulalla, eli tsökki, tulee aika paljon mahdollisuuksia. Niin tehdäänpä nyt ensin niin, että käännetään nyt käsiin nämä laitteistokuvaukset ja ohjelmistot. Et se periaatteessa pitäisi tehdä ne myöskin pelkällä latauksella, mutta käytännössä mä oon huomannut, että varsinkin tuo laitteistokuvaus niin kannattaa ensin kääntää ennen kuin yrittää ladata mitään. Ja mä oon ensimmäisellä kerralla niin tyypillisesti ottanut täältä näin, että compile ja hardware rebuild all, eli kaikki laitteistokuvaukset, niin teepä niille semmoinen joku ihme käännös, mikä se nyt sitten käytännössä tarkoittaa ne. Tuosta tsäk. Ja pyörillä pyörii. Ja sitten mä otan tuon alaosan näkyviin teille, niin varmaan teillekin tuli samannäköistä tänne tämmöistä keltaista varoituskolmioita. Ja lopputulos näyttäisi olevan, että compiling finished, virheitä on nolla ja varoituksia yksi. Ja se varoitus on se, että PLC1 does not contain a configured protection level. Että tämmöinen suojaustason asetus siltä on, niin kuin ei ole tehty sellaista suojaustason asetusta. No me ei nyt tällä hetkellä siitä välitetä, se on vaan varoitus, ihan hyvä varoitus sinällään, mutta ei välitetä siitä, meidän kannalta tuo meni ihan ok. Otetaan uudestaan tsökki täältä logiikasta ja mennään compiliin ja otetaan software rebuild all. Eli tuo box mun käsityksen mukaan on vähän suppeampi kuin tuo pelkkä all. Niin käännetään nyt kaikki softat, mitä mahdollisesti on. Aha, se ei ihan näy sillä teillä, mutta hoksaatte kuitenkin mitä tarkoitan. Software rebuild all. OP1 se siellä kääntää ja sitten se jotakin tsekkaili. Ja nyt ei tullut minkäännäköistä virhettä. Oli sinisellä pohjalla valkoisia väkäsiä. Ja tämän jälkeen niin pitäisi olla mahdollista ladata tuo sovellus sinne logiikkaan. Rupesin miettimään, että pitikö se käynnistää tuo simulation ensin. Joo. Menkääpä tänne online-valikkoon. Sieltä löytyy tämmöinen kuin simulation ja start. Eli ei tarvitse mennä erikseen sieltä työpöydältä tai jostain Windowsin valikosta käynnistää sitä simulaattoria, vaan täältä me voidaan käynnistää suoraan tämä simulaattori. Näköjään Ctrl Shift X tekisi tuon saman, ja siitä vaan, että check. Ja sanoo, että kun simulaattori käynnistetään, niin muut online-liitynnät menee pois päältä. Passaa. Ok. Ja tuliko teille tämän näköinen? Mikko kävi Joron jäljille, mutta tuli takaisin. Joo. Sanokaa, jos teillä ei tullut tämän näköistä. Ei tullut. Tuomaksella. Tuliko minkään näköistä? Aha. Minkälaista virhettä teillä siellä pukkaa? Onko teillä kuitenkin asennettuna se PLC-simmi? Sehän oli se toinen levyke. Tämäpä niin. Aha. Eikä meni tiltti. Joo, selvä. Joo.
surullista, tulee niitä virheitä. Tämä nyt sillä tavalla, että mä käyn läpi tässä kuitenkin, kun tuo nauhoitus tuossa pyörii, niin mä käyn tämän läpi tästä, ja todennäköisesti tämä mulla itsellekin tökkii tässä kohta, pessimisti ei pety, niin niin käyn tämän läpi ja katsotaanpa sitten niitä teidän ongelmia, mä pysäytän tuon nauhoituksen sitten tuohon, niin päästään eteenpäin. No, joka tapauksessa mulla tuo simulaatio aukesi. Ja se täällä rupesi ehdottelemaan jo latausta, eli se hoksasi, että varmaankin mun pitää tuonne logiikkaan jotakin ladata, ja tuli tämä latausikkuna näkyviin. Ja mitä täällä sanotaan? Joo. No se sanoo kaiken näköistä, että mitä se on tekemässä, lataamassa, ja tuossa on tuo load-nappula, eli mä voin tuosta nyt säkätä. No tuli. Download to device, error downloading to device, to model PLC1, selvä. Samanlaista tulee, mulla ei nyt ohjelma kaatunut, mutta ei onnistunut tuo lataus. Pistäpä tuosta kankelia ja koitan sitten toista kautta. Tuo simulaattori saa jäädä tuonne käyntiin, se on ihan ok. Mä sitä latausta kokeilen. Joo. Mulla on virtuaalimasinassa asennettuna itse asiassa tuo V13. Mä voin sen katsoa. Mulla on 7 Windowsi tosin siinä. Oli täällä, tuli tekstinä kysymys tuosta V13 asennuksesta virtuaalikoneeseen, niin siihen vastasin. Okei, tämä lataus, niin sitten kun on tehty ohjelmaan muutoksia, niin sen voi tehdä myöskin täältä. Chökin kautta mennään tuolta logiikasta ja download to device, ja täältä voi sitten ladata. Mä lataan nyt pelkästään tuon laitteistokonfiguraation, tai ainakin yritän, katsotaan, että onnistuuko. Tulee tämmönen, kaikki on valmista, ja sitten mä pistän, että load. Eiköhän se nyt anna ladata sitten, joo. Mystistä. Joo. Hiljaiseksi vettä. Käypä vielä tuosta kerran. Jos ei toimi, niin ei sitten toimi. Joo, valittaa. Täältähän voi yrittää täältä alareunan info- ja diagnostics-kohdasta, niin kaivaa esille, että mikä tässä meni pieleen. No, tämä sanoi, että downloading the connection configuration failed. Joo. Please check the diagnostic buffer of the CPU. Eli se sanoi, että pitäisi täältä CPUn diagnostiikkabufferista niin käydä katselemassa asioita. Ja tuossa on tuo online and diagnostics. Ja sitten koitetaan saada yhteys sinne logiikkaan, eli tässä tapauksessa tuohon simulaattoriin. Go online. No, vilikutti väläkytti, mutta ei kuitenkaan mennyt. Tuossa ei noita muuta mahdollisuuksia kuin nuo. Ei. Yhden jutun vielä kokeilen tässä. Pistän tuon pois päältä ja käynnistän tähän ohjelma-administraattorina, niin katson auttaako se sitten. Mutta pistän tuon nauhoituksen tuossa vaiheessa nyt pois päältä, koska ei tämä hyövää nauhoituksessa kyllä ketään.